Juunos tässä, hei. Pientä tämmöstä koko ajan, jonka takia videoita ei ole nyt tullut tehtyä. Ja mietin tässä monta päivää, että mistä mä tekisin videon. Mulla on ollut niin paljon tapahtunut elämässä nyt, joka on vaikuttanut mun mielialaan, niin se on tehnyt sen hankalaksi jotenkin kestää epävarmuutta. Se kai on OCD:n yksi isoja juttuja. Epävarma tulevaisuudesta, epävarma miten jaksaa, epävarma miten työ menee, epävarma miten ihmissuhteet menee, epävarma miten minä pystyn tukemaan muita, miten muut tukee mua. Kaikenlaisia tämmöisiä kysymyksiä pyörinyt päässä. Mutta tässä on monta viikkoa mennyt semmosessa harmaassa mielentilassa. Mulla on hankala mennä ulos koirien kanssa lenkille, koska tuntuu, että mitä jos mulle tulee pahoja ajatuksia siellä ulkona, tai jos siellä alkaa ahistaa, niin se maailma menee niin kuin pienemmäksi. Isot asiat tuntuu hankalilta, iso asiat tuntuu hankalilta, pienet asiat yhtäkkiä tuntuu hankalilta, ja sitten onkin vaan käpertyneenä. Niin mä koetan miettiä sitä, että mitä mä teen, riippumatta mitä mä voin, hyvin tai huonosti, niin koetanko jotkut puhuu altistamisesta, mä koetan ehkä miettiä enemmän, että avaanko itseni elämälle vai suljenko itteni siitä pois. Pieni askel kerrallaan siihen, että mä avaan itseni elämälle. Hankala ehkä näin, jos en tiedä tuleeko se mitä mä tarkoitan sillä, mutta esimerkiksi se, että tuntuu, että mä en jaksa tehdä jotakin, niin teen sitten jonkun edes pienen asian. Jos sen jaksa mennä ulos koirien kanssa lenkille, niin sitten mä menen vaan kävelylle itse 5 minuuttia. Haen postit enkä mene pitkälle lenkille. Joku vaihtoehtoinen asia, että mä teen sen pienen askeleen eteenpäin sen eteen. Monella ihmisellä on nimenomaan tarkistelupakko. Ja se vaivaa tietenkin silloin, kun sen huomaa eniten ja silloin, kun se on eniten aikaa vievää. Ja kun sitä on pakko tehdä, esimerkiksi ulos meneminen, että onko liesi pois päältä tai onko ovet kunnolla kiinni. Ne voi olla ne tarkistelut täällä sisällä, niin voi olla, että en ole heittänyt lottolappu, missä on voittoa pois. Tärkeitä laskuja, niin ne näkyy vaikka roskiksessa ulkolla. Joku vie ne ja varastaa mun tiedot tai jotain muuta. Niin semmoista tarkistelua, mitä ihminen tekee ihan arkielämässään. Millä tavalla hän elää tavallista elämäänsä eteenpäin. Esimerkiksi kun istut bussissa, mitä mä näen, että muut ihmiset tekee. En mä tiedä, onko niillä OCD vai ei, mutta mä teen ihan saman asian itse. Mä tarkistan puhelimen, katon tik. Katon Facebookia, katon Spotifyta, katon sähköpostia. Onko siellä jotain, tuliko jotain, oliko jotain, laitan pois. Istun, kuuntelen musiikkia. No ei ole ihan oikea kappale. Onko tämä oikea kappale, onko se kappale? Mä vaihdan kappaleet, otan seuraavan kappaleen, tää ei ole hyvä. No toi olisi ehkä hyvä. Ei, mä vaihdankin vielä toiseen. Onko Facebookiin tullut jotain, onko sähköpostia, kato onko joku soittanut, mitä tapahtuu tänään, minkälainen sää on huomenna. Tarkistelua, vaihtaa, tuntuuko on toisen, mitä mä luinko, mitä mä luin tossa. Ei, nyt mä vaihdan kappaletta, miksi mä teen näin. Siis siirtää huomiota ja pitää mieleen semmoisessa stressaavassa olotilassa, ajatustyössä, ajatus jossain muussa. Mitä mä tein eilen, mitä mä teen huomioon, mitä mä teen ruuaksi, miksi mä teen näin. Siis semmoista niin kuin ajatusmaailmallisesti jatkuvaa murehdintaa, mietintää eteenpäin, taaksepäin, oliko, eikö, katonko, eikö. Ja kaikki se, mitä tapahtuu ympärillä, metsämaisemia tuossa oikealla puolella, nekin meni täysin ohi. Ja sitten mä mietin, töissä, että mä istun taas töissä ja mä en nähnyt yhtään, kun valo saa aikaa. Silti mä oon istunut bussissa, olisin voinut katsoa maisemia. Ei, mutta mä oon istunut tarkistan tai katsoa musiikkilla. Sellainen jatkuva ajatus sinne, ajatus oliko toi, mikä nyt näin, ei näin. Niin se tässä, jos on yhteiskunnassa, on vähän haasteellista, varsinkin OCD:stä kärsivillä, että se pitää semmoisen kiireisen, stressimäisen ajattelutavan ja ainakin mulla niin se kuormittaa hirveästi. Niin yksi lyhyt vinkki mulla on, että mun altistus on olla, että mä laitan puhelimen pois ja lupaan itselleen, että mä en katso sitä kuvasta työpaikalla. Onnistunkin siinä välillä, mutta mä huomaan kas kuinka hankalaa se kotona, kun ei ole mitään tekemistä. Se on toinen harjoite, istua kotona vartti ilman, että katsoo puhelinta, tietokonetta, alkaa katsoa, mitä jääkaapista löytyy, alkaa miettiä, että pitäisikö maksaa laskuja, pitäisikö siivota. Tietenkin ne ajatukset saa siellä kulkea, mutta että heti on ikään kuin löytämässä jonkun toiminnon, mitä on pakko tehdä. Ei vaan voi olla. Niin se vaan olemisen harjoittelu, se tuo mun aivoille ainakin lisätilaa sit loppupeleissä. Sitä, mitä mä kaipaan
ja silti se on niin hankala tehdä.